Huomenta kaikille. Hei, mä oon katsellut elokuvia. Ja tänään mä ajattelin katsoa Nälkäpelin, se ykkösen. Niitä on tehty monta, mutta mulla on vaan se ykkönen, mutta se pelkkä Nälkäpeli. Mutta mulla on esim. Sitä Nälkäpelin vihanliekit. Mutta mä oon nähnyt kaikki, mutta mä oon nyt katsoa ykkösen, eli pelkkä Nälkäpeli. Ja ootas. Ja ehkä katson Buffyä tänään, en oo vielä varma.